Moro. Jaha, kokkilapa lähteekö tämä koplani käyntiin? Lähtihän se kiukkovi hirviästi polttoainetta. Joo, pitäis jatkaa liettien ajua vaan tota. Aika paksua ottanut tuohon pinnalle. Paksua kuorta ottanut tähän pinnalle. Minä en tiedä, minusta tuntuu, että eikä tuota muina vuosina ollut varmaan noin paljon tuota. Mikähän sen tekee? Vähän sekoittaa ne. Se on tavallaan noussut tuo kiintoaines tuohon pintaan. Joo, siellä karhoti odottaa ensi kesän karhotuksia. Talvitelolla siellä. Ei riitä joka kamppeille nuo suojakkaan, niin saa olla täällä ison katon alla nyt. Vähän ruulata. Siellä on hydraalipumppu tuolla. Roikkuu tuossa jatkoaisan päälle päässä. Sekoitella tätä toveroisen ja ruveta ajaa patskaa tuonne levälle, niin pääsee kyntö touhuun. Tämä päivä pitäisi olla pouttaa vielä. Huomenna vähän vesisatteita lupaa oli varsinkin illasta. Joten tänään ajaisi tätä jonkun verran muutamalle hehtaarille ja huomispäivänä pitäisi sitten kyntöpäin. Vähänä liet, että mä ei kaikille kyntöpeltoille nyt riitä, mutta tässä lähelläkään, mutta aijapahan mitä riittää. Välillä vähän kun käyttää ylempänä, niin että se on paksumpaa tuo. Patska. Joo, tällä on ihan nätti sekoittaa tuosta kumialtaasta. Mitenpä tuonne paljon muuten, että tietä jos olisi jostakin nurkata luiska. Luiska tuonne ja aika jyrkkää kulmaa laittaisi potkuri sekoittuminen voisi onnistuakin. En tiedä, kylläkö se tieten, tuohan se itärajan idiootti aikoinaan, sehän
vielä teki videoita, niin eikö se moottori venneellä kiertänyt sitä säiliöä? Sillähän sen saa sekoittaa, kun tuossa ympyrää pyörii, niin vähän hanaa, niin rupiaa vellit sekoittaa. Pystyskö se, kun tähän ryyssäs ja nostas kaivurilla sen venneen tuonne Jordaniaan ja rallia ympyrää ajas, vaan tuota, en tiedä, sinne joku viisheppainen perämoottori, niin juuttuuko se tuonne kiinni? Ja sillä on vähän isompaa kalusta. No, tuommoinen se on. Ja näkyykö tässä? Neutraalinen pumppu vaan ja putkenpätkä siinä, niin semmosen. Joo, tuo äskeinen videonpätkä oli Otta kameralla ja tämä on nyt kännykällä tämä. Erottanneko vähän paremmasti? Ei enää kovin hirviästi tuota liemuskaan olla. Pitää ajaa mihin se nyt riittää. Aika paksu kuori tuossa pinnassa. Koittaa saada sitä vähän sekaisin. Pilvipoutaa on ollut tänne. Huomenna pitäisi tulla vettä jonkun verran. Joo, pistettäpä vähän rasvaa tänne. Tuolla on naru tiivistetty. Tiivistää tässä tämä akseli, että se voi liete läpi tuolta läpiviennistä, niin tässä tätä laippaa kiristettiin sitä narua vasten. Piti kiristää, se oli vähän löysällä. Pikkusen aina välillä laittaa näihin nippoihin rasvaa. Vähän nappoihinkin laitettu. Nosturi. Pumppukuormamen nosturi. Siinäkin joku nippa. Nyt monta on. Niinpä se sojottaa tuossa. Veisi jonkun kurma liemuskaa tuossa ja huomenna kyntä sitten. Joo, se vähän vuoti. Piti kiristää tuosta. Ei voi enää. Tänne on ollut oikein sievä ilma. Ilma on ollut, että... Monikin aloittanut kynnös. Me ei ole vielä aloitettu, mutta... Jospa se huomenna alkaisi.
Kyllä. Täällä on pari nippaa. Joo. No mihin se jäi kiinni? Lähtiäs. Kyllä, eikä siinä ku kurman tekki. Sinne sukellutetaan tuo puomin nokka. Siellä se on paskassa. Osta vähän tuota pumppua päälle ja kiekkaa päälle. Yritän tihirustaa tuolta lasin silmästä, mikä näkyy tuolla sylinterin ja tämän nosturin puomiston välistä vähän pilikottan. Huonosti näkyy, vaikka sen verran kun tarvii. Tuohon on tekkeellä uusi reikä, se on pikkusta vaille porattu läpi. Niin siihen on lasisilmä olemassa. Niin joo, pitää se porata loppuun tässä jossain välissä. Pistää sitten tuota jollakin massalla kiinni se silmä tuohon, niin se on paremmin näköisellä tuosta kuin tältä puolen oikealta puolen, kun lastaa kärryy. Sittenhän jos se toiselta puolen lastaa, sittenhän on tuolla paikalla. Tällä nimittäin pystyy tuota toiseltakin puolen lastaa, kun siirtää vaan tuo kääntösylinteri siirtää tuonne toiselle puolelle tuota kääntölaite tarvittaessa. Se on sokilla kiinni nuo sylinterin silmät tuossa kääntölaitteessa. Joo. Voiko sinä menne? Kun se on kärryn täys, kun se on 12,5 kuutiua, niin ja se kootii sitä jonkun aikaa, että se ei ihan huituakaan tuo liete, että se on vähän paksumpaa, niin joku minuuttihan sinä menne. Joo, se on ihan näppärä tämmönen pumppukuorma silloin, kun sitä pystyy käyttämään. Niin. Ja käytössä on semmonen, ei tarvi hypätä tuolla ulkona lekkuja liittämässä. Hyvä peli ollut. Käytettynä on ostettu tuo pumppukuorma ja siinä oli vähän se viittämistä. Metallilla tekivät tuohon tilaustyönä tuo samalla kun tekivät tämän kärryn, niin tuo mittojen mukaan tuo nosturi jalustan tuohon kiinni pönkkäsivät, niin siinä ei ollut kun pulttaisi vaan tuo nosturin paikalla. Samoin nuo letkuyhteet tuonne tankkiin, nekin on tilaustyönä ihan tehty.
tehty asiakkaan toiveiden mukaan. Hintalaatu suhteeltaan hyvää kärsi. Tähän siellä rupesi silmällä näkkiä, eli kiekä pois ja pumppu ylös. Se heiluu tuolla silmässä tuo patska. Joo, aika äkkiähän se täyttyy. Ja vähän pitää laskea alas, niin 'se ei niin pahasti tuo maantielle leviä tuo, jos sitä sattuu vähän valuumaan. Mutta siinä on tuo joen ylitys, että siinä on vastatörmä aika jyrkkä. Siinä saattaa pikkasen tirahtaa, mutta huomenna tulee illasta paremminkin se kovempi sade, niin se huuhtuu enimmä pois sitten. Ei ole vaarallista. No, tuolla takana on tuota, mä en tiedä näkyykö kamerasta. Siellä on VH-ahlo tuolla, niin sinne puotettaa aina tuo kuorma. Sitten hydrauliikka päältä pois, niin ei tuu virheliikkeitä pääse tapahtuu tuonne nosturille. Kyllä siellä kun pakittaa. Tuosta periaatteessa pääsis ympäri, kun siirtäis tuota kaivuria. Siihen pitäisi ajaa vähän rompoolia. Mursketta, että se kestäisi paremmin. On nätti, kun vähän perruuttaa, niin pääsee tuota tästä. Tätä T130, niin jaksas vähän virkiämästi vetästä tätä kärryä. Siellä näkyy joku rattori takkaakin tulevalla. Saa odottaa, että minä pääsen alta kääntymään pois. Tässä on turhan jyrkkä tuossa tuo kaeteen reuna, niin saa ulkokurvia kiertää, että se ei repäse tuo kärry noita kaietta tuosta matkaa. Vähän hankala. Tää tuo kun ottaa sen huomioon, soppii siitä. Ventti näkyy olevan, kenenhän oli ollut. Siinä naapuri Teotsilla tuli näköjään vastaan, ajanut tuohon kohteliasti tuota syrjää ja katsoo jaksaako Valtra kivuta mäkiä ylös. Jollakin ruuta-autolla paikkasivat tässä näitä tiehalakiamia. Nyt se viime kesänä mä näyttää, että onko se lähtenyt melkein kaikki pois ne aineet tuosta. Jaha, tuonne sitä pitäisi kääntyä. Tänne kun napsattaa tuon nelivetoon päälle, niin mä melkein vitosta, että jaksaa tuota paremmin kiskua.
aloittaisiko tuolta laijasta, jos vetäisi tuonne vetuun. Mutta yllättävän kovat sensit ollut nyt. Että mitä tuossa aamulla tai päivällä ajoin loppuja paaleja pois, niin lavetin kanssa ne hyvin. Nämä kesti ajan. Oikeastaan tuossa pitäisi tuo laitimainen väliojasarka kaiva uudestaan autilla. Jää näkö kevyys. Tonninen ulosotta päälle. Pikavaihteet pois. Tämä sarka voisi melkein mennä tuota sinne se rupeis tuota paskaa levittämään. Katso, ettei se tuonne ojaan asti ihan lenne. Tätä ei nyt riittävästi joka paikka, tätä liemuskaa riitä, mutta riittää vähän mihin riittää. Ja keväällä lisää mitä tulee. Joo, tuossa oli iso mettä vielä toissa talvena, kun siinä oli se. Naapuri hakkautti sen pois. Nyt se ei varjosta tuota mettäköitä tää peltua. Joo, on se hyvä höyste tuo lehmän paska tai mullin paska, niin viljat ja heinä kasvaa. Kohta sammuttaa tuossa ja kaasua vähän löysää, niin se tuo levitys levyöskin kapenee. Otetaan vähäksi aikaa pois ja meidän käydä nyt, kun se on väijää kärry, niin tuolla on kolomia sarka tuolla peruukassa, niin tuota mutkittaan tuosta rummun kautta. Ja käyn tuolla vaijalla kuormalla sen levittämässä, niin se on sujuuko se siinä? En tiedä, pitää katsoa vähän pakki, ettei hajota tuo traktori tuonne kanavaan rummun päästä. Niin tuota mukavampi vajalla kuormalla tuo pikku peltokieli. Tästä mä ajoin niitä paaleja. Aika pitkä yhdistelmä, tuolla on ympiä pyöritellä. Oikeastaan voisi näitäkin osittain salaa ojittaa. Itellä jonkunlaiset vehket. Traktorivetoiset auravehket on. Tämmöstä kun maltaisin pitää jonkun ehkä, ettei se kovin sataas, niin olisi mukava kynttääkin. Tää onko mulla ratio? Tuntuu vähän rompattava, kuuluuko sitä puhteesta mitään. Nyt hoksasin kun käyntiin pää, että oho, ratio jonkun verran ravollaan. Mä en tiedä kuin herkästi, aika herkästi tuo ottakameran mikki ottaa nuo
äänet. Niinku hengityksenkin saattaa älyttömän hyvästi, kun se on tuossa mikki tuossa kamera alapuolella. Niin. Ottaa melkein tuohon kapeelleen tämä sarka, niin tuossa lähtee penkkatien liittymä mettään, niin pukata sinne vähän matkaa keolla. Niin. Ottaa pakilla. Tässä on huono kääntää tätä pitkää yhdistelmää. Pakilla sitten. Joo, ulosotto pois. Leveenee tämä sarka, niin mä tässä pystyy kääntääkin sitten vähän linkkuun vaan. Kattoo, että siitä on peräpukka tuon laitakanaalle. Joo. Mukavat äänet siinä on tuossa kutoskonnessa kyllä. Sievät sävelet. 6,6 litranen tämä moottori, 6,6, niin aika pikku ruokainen. Mä en muista, oliko se Liettien ajoista vai mistä se oli velipoika mitannut. Veis tuota ...12 litraa tunnissa polttoainetta. Ei se minusta niin pahaa muutoskoneelle oo. Eihän siinä oo kun 130 heppaa eikä oo lastutettu. Ei oo mikään janonen kone. Joo, tätäpä riittää sitten vähäksi aikaa. Meinasin nämä, että jos saisi jopa hyvällä tuurilla tänä iltana ajettua nämä ja huomenna pitäisi kyntöpäin. Mukava, kun teidän tilaajiakin on tullut sinne ihan mukavasti taas lisää ja hyviä kommentteja ollut ja neuvoja on saanut paljon kommenteista ja nyt se loppu. Ulosotto pois. Kommenteista saanut hirviä hyviä neuvoja. Kaikki ei taho itse aina ymmärtää ja olla ajan tasalla, niin siinä on porukkaa sitten ympäri Suomea. Nyt kun on samoja hommia tehnyt, niin saa sieltä hyviä vinkkejä. Ja kiitos vain kaikista kommentteista ja peukutuksista ja tilauksista. Se motivoi tekemään näitä videoita, kun huomaa, että niitä seurataan. Ja onko nämä välttämättä aina niin järkevästi tehtyjä nämä hommat, mutta onpahan tehty, kun luulee itse osaavansa, miten osaa tehdä itse kukainenkin. Mutta ei siinä, niin siellä on kärry on tyhjänä ja mä lähden hakemaan seuraavaa kuormaa. Näihin leviölle sarkoille näyttää, että varmaan menee kärryllinen ainakin soraan. Mutta sepä on siinä tämä video, niin kiitos kaikille ja palataan seuraavassa videossa. Se on moro!